Niin, joo. Toimit Suomi Katar-seura puheenjohtajana, ja Katarhan on ollut viime päivinä nyt kovasti esillä. Joo, jota taas tehdään täällä, täällä tehdään niitä juttuja. Niin. Ja, niin. Eli tilanne on siis lyhykäisesti se, että Suomen jalkapallomaajoukkue, miesten maajoukkue harjoittelee siellä, pelasi ystävyysottelu Ruotsia vastaan tai harjoitusottelu Ruotsia vastaan. Riku Riski, HJK:n maajoukkueeseen valittu hyökkääjä, ei suostunut eettisistä syistä Katariin menemään. Mitä mieltä tästä? Kunnia hänelle vaan siitä asiasta, mutta niin viime vuonna Human Watch, vai mikä se on, oli uuden raportin teki, jossa sanottiin, että Katar on ottanut kaikki asiat huomioon siellä näissä rakennusjutuissa. Ja nyt kun mä oon ollut siellä, kun mä käyn siellä 3, 4, 5 kertaa vuodessa, niin kun mä kävelen siellä, niin se rakennus, taas helppo tehdä toimittajien täällä töitä, käymättä siellä, niin siellä on jokaisen rakennustyömaan, no jokaisen, mutta niissä, missä mä oon nähnyt, niin on niinku kauheat vaatimukset, siis aivan hirveät, että kaikki näitä kypäriä ja näitä hihnoja, ettei pääse tippumaan. Et siellä on niinku tehty kaikki, mutta eihän nää, kukaan ole käynyt siellä, kun kaikki vaan katsoo, mitä on joskus kirjoitettu. Ja Dubaihan oli viimeksi tällaisen hyökkäyksen kohteessa. Nyt se on Katari. Mutta mietin vaan sitä, että nyt kun Dohassa on syksyllä yleisurheilun maailmanmestaruuskisat. No nämä toimittajat ei sitten varmaan voi lähteä sinne, jotka kirjoittaa nyt näistä asioista, koska nämä vierastyöläiset on rakentunut kaikki ne hotellitkin siellä, että sitten eettisistä syistä hekin voivat jäädä sitten tänne, ja sitten Suomessa ei kukaan kirjoita näistä asioista. Ajankohtaista asennetta arkiaamuihin. Harri Moisio ja Kim Sainio. Radio Rockin korporaatio.